Ajatelkaas, touhuaa opettaja. Pääskynen löytää etelään, vaikka sillä ei ole kompassia eikä karttaa. Pikkukalle viittaa ja saa vastata. No olis se kyllä toisaalta aika hölmö näky, jos Pääskynen yrittäisi lentää kompassi siiven alla ja karttalaukku selässä. Pikku Lauri selittää Pikkukallelle. Minä löysin eilen meidän verandalta kondoomin. Tähän Pikkukalle topakasti. No mikä se semmonen veranda oikein on? Pikkukalle kertoo välitunnilla. Meidän isi se juo viinaa kolmella tavalla. Veden kanssa, ilman vettä ja niin kuin vettä. Pikkukalle selvittää Pikkulaurille. Meidän isä on vihanen teidän isälle, kun se oli eilen kännissä myynyt koko postitalo. No mitä varten siitä täytyy vihanen olla, jos aikuiset vähän hulluttelee? No kun meidän isä osti ja maksoi se. Pikkukalle oli ollut katsomassa ratsumiesoopperaa ja kaverit tietysti kyselemään, että millaista se ooppera oikein on. No, kun elokuvissa pistetään keihällä, tulee verta. Kun oopperassa pistetään keihällä, alkaa se laulaa. Pikkukalle kertoo hiekkalaatikolla. Meidän isä lopetti eilen meidän koiran. Joku vesseli kysäisee. Tuliko se vihaseksi? Pikkukalle miettii ja sanoo lopulta. No ei se ainakaan häntää heiluttanut, taka ilosta haukkunut. Pikkukallen kotona asustelee alivuokralaisena opiskelijapoika nimeltään Hannu. Eräänä päivänä Hannun äiti soittaa maalta ja kyselee poikansa Hannua puhelimeen. Pikkukalle vastaa. Ei ole Hannua. Ei ole Kerttua eikä tässä talossa ole yhtä hemmetin piparkakkuakaan. Isä oli ostanut Pikkukallelle joululahjaksi 12-vaihteisen kalliin polkupyörän, jota yhdessä aattona ihastellaan. Vain Pikkukalle itse on nyreänä. No onpa kitsas ukko, kun ei raskinut laittaa rahoja edes yhteen pyörän pumppuun. Pikkukalle kertoo koulussa. Eilen meidän iso seinäkello putosi lattialle ja meidän äiti oli istunut sen alla pari minuuttia aikaisemmin. Mitäs isä sanoi? Se sanoi vaan, että aina toi peivelin kello on käynyt liian hitaasti. Pikkukalle tunnustaa isälleen. Isä, minä olin vähän tuhma tänään koulussa, kun panin dynamiittia opettajan tuolin alle. Isä tietysti kauhistuu. Lähdepäs nyt heti takaisin kouluun ja pyydä anteeksi opettajalta. Pikkukalle hyvin hitaasti. Ja mihin kouluun? Opettaja kyseli koulussa, kuka kenenkin perheessä oikein määrää. Kalle viittaa ja selittää. No meidän äiti komentaa lapsellikkaa, joka sitten ärjyy mulle ja minä komennan koiraa. Opettaja kysyy. No entäpäs isäsi? No, isä se tiuskii viherkas vele harva se päivä. Pikkukallen isä oli kovasti sairas ja äiti kehotti Pikkukallea kirjoittamaan mummulaan isän voinnista. Pikkukalle raapustaa ja lopulta kysyy äidiltä. Äiti, miten se toi krematorio-sana kirjoitetaan? Isä kuuntelee korvat punaisena, kun Pikkukalle kiroilee pihalla. Hän kutsuu pojan sisään ja kuulustelee tältä. Mistä ihmeestä sinä olet oppinut tuollaisen kielen käytön? Pikkukalle vastaa napakasti. No eikö sitä saa satana soikoo omata enää mitään omintakeista luonnonlahjakkuutta?
Vaikka oli kova pakkanen, tallusteli pikkukalle Pipo päälailla keikkuen. Opettaja näkee tämän ja kysyy, miksei Pipo ole korvilla. No kun eilen Markku lupasi, että kaikki saa tulla heille syömään jätskeä ja mulla oli Pipo korvilla enkä kuullu. Pikkukalle istui pöydän ääressä ja piirteli tuntikausia. Lopulta isä kurkkaa pojan olan yli, että mitä tämä askartelee, ja näkee, että poika piirtelee auton kuvia. Jaa, suunnitteletko sinä omaa mallia, kysyy isä. Joo, minä otan aina parhaa osan joka merkistä ja teen sitten parhaa auton. Ja isä tietysti kysymään. No, mitäs sinä otat isän ladasta? Poika katsoo isänsä silmiin ja vastaa. Maavaran! Pojat kehuskelevat, kuinka viisaita koiria heillä on kotona. Joku väittää kivenkovaa, että heidän koiransa osaa puhua. Lopulta pikkukalle paukahtaa, että heillä on koira, joka osaa valehdella. No kun kaikki väittävät tietysti kiivaasti vastaan, puolustautuu pikkukalle. No varmana osaa valehdella. Kun meidän isä kysyi siltä eilen, että mitenkäs kissat sanoo, niin meidän koira sanoi, että hau hau. Ovikello soi ja pikkukalle menee avaamaan. Ovella seisoo täti, joka kysyy, olisiko täältä antaa mitään surkeitten juoppojen kotia varten. Pikkukalle tuumaa hetken. No, ei oo nyt juur, mutta se tulis kyllä viiden jälkeen kotiin. Pikkukallen äiti on kovasti sairaana, kun pikkukalle käy häntä tervehtimässä sairaalassa. Voi lapsiraukka, jos äiti ei enää tule kotiin, niin toivotaan, että isi hankkii uuden äidin ja tekee tämä äiti sinulle sitten ruokaa. Kalle tähän rauhoittavasti. No ei hätää, äiti. Meillä on jo yksi täti, joka nukkuu sun sängyssäsi ja opettelee ruoanlaittoa keittiössä. Pikkukalle kysyy opettajalta, pääsisikö hän kotiin, kun siellä tehdään suursiivousta. Et mene missään tapauksessa, sanoo opettaja. No arvasihan minä, että opettaja ymmärtää, topauttaa pikkukalle. Isä selittää pikkukallelle. Minä kuulin tänään, että naapurin Markku on sinua etevämpi koulussa. Mitenkäs sinä sen selittäisit? No, eipä taida olla kuin kyse vaan vanhemmilta peritystä lahjakkuudesta. Pikkukalle tönäsi kultakalan maljakon kumoon ja kala sätki matolla ja haukkoi henkeään. Pikkukalle tuumi. Joo joo. Yritä sinä vaan huutaa äitiä apu, etkä saa sanaa suustas. Pikkukalle kutsuu kavereita synttäreille ja selittää, miten heille tullaan. Ja sitten te tulette siihen P-rapun alaovelle ja painatte leuvallanne ovisummeria. Joo, miten niin leuvalla, kysyy joku. No kun käsillä ei voi, kun teillä on sylit täynnä lahjoja. Pikkukalle selittää kavereille. Kun meidän isä ja äiti riitelevät, pannaan minut aina silloin pihalle leikkimään. No joku irville, joka lisää. Joho, no nyt me tiedetään, miten sä olet kaikkein ruskettunein meistä. Pikkukalle joutuu koulupsykologin testattavaksi. Psykologi piirtää neliön ja kysyy, mikä se on. Pikkukalle sanoo tomerasti, että alaston nainenhan se on. Psykologi piirtää ympyrän ja taas Kalle tuumaa, että siinä on alaston nainen. Psykologi sanoo sitten, että pikkukalle on kovasti yliseksuaalinen ikäisekseen ja Kalle ärähtää. Ja jukalauta, noin väittää äijä, joka ei mitään muuta tee kuin piirtelee pornokuvia. Pikkukallen äiti pitää rouvaskutsuja ja joku vieraista ihmettelee, mihin on joutunut se kaunis karvalankamatto, joka ennen oli tuossa olohuoneen lattialla.
lattialla. No se vietiin pesuun juuri viime viikolla, selittää Pikkukallen äiti, johon Pikkukalle jatkaa. Joo, ja se sama setä vei seinäkello ja pölynimuri ja tiskikoneenkin. Pikkukalle kavereineen juoksee nurmikentällä ja pojat huutelevat toisilleen. Rahat tänne tai en laukase! Rahat heti tai en ammu yhtään kertaa! Setä kulkee ohi ja kysyy, että no mikäs versio tämä oikein on tästä rosvot ja poliisileikistä? Pikkukalle vastaa. Ei mikään! Me leikitään vaan mestaruussarjan jalkapalloilijoita! Naapuri rouva toteaa Pikkukallen äidille. Minä tulen niin iloiseksi, kun näen sen teidän Kallenne. Vai niin, ja mistähän nyt moinen kunnia? No minä tulen niin iloiseksi, kun tiedän, että Pikkukalle ei ole minun poikani. Isä äidille. Kuule, kuinka voit väittää, että meidän Pikkukallemme olisi patalaiska? Ethän ole hänen edes koskaan nähnyt tekevän mitään. Pikkukalle tuli kotiin hammaslääkäriltä ja löi pöytään 1000 markan lasku. Mitä? 1000 markkaa, lähtää isä. Miten se niin paljon voi olla? No kato isä, se selittää Pikkukalle. Se 100 markkaa on paikkaus ja sitten 900 markkaa tuli menetetystä hoidosta, kun minä vähän huusin ja ihmiset lähti odotushuoneesta karkuun. Isä tutkii Pikkukallen todistusta. Jaha, laskento 4, ainekirjoitus 4, maantiede 4, uskonto 5. Hei, äiti hei! Kuule, meidän Kalle on tainnut tulla uskoon. Pikkukalle pelaa pienoisgolfia. Asettaa pallon radan puoliväliin ja keskittyy lyöntiinsä, kun setä sivusta sanoo ystävällisesti. Meillä päin, nuori mies, peli aloitetaan radan päästä. Kalle sihtaa ja tuumii. Joo. Ja meillä päin käppänät pitää torpansa kikku toiset lyö. Pikkukalle kiikuttaa sanomalehteen ilmoitusta, jossa luvataan 10 000 markkaa sille, joka löytää perheen kadonneen pikkukisu. Eikö se ole vähän iso löytöpalkkio, tuumii täti? Ei oo. Minä hirtin sen katinpirulaisen. Pikkukalle oli koulun viestiuintijoukkueessa ja kun hän palaa kilpailumatkalta, tiedustelee kotiväki, miten matka ja kilpailu sujuivat. Hyvin, vaikka tultiinkin vasta 11. Mutta tällä kertaa ei kukaan hukkunut. Pikkukalle kysyy sedältä. Ootteko nähneet pientä koiranpentua? Setä vastaa. No en ole. Häh! Kumma äijä! On jo varmaan ainakin 50, eikä ole ikinä nähnyt koiranpentua. Opettaja toteaa, että Pikkukallella on kenkä väärässä jalassa. Kato saakeli ku onki! Ja jukolauta on toinenkin! Markku kehuu hiekkalaatikolla, että heidän isällään on Paasikiven taskukello. Mitäs tuo nyt on, tuumii Pikkukalle. Meidän isällä on Aatamin omena. Uskonnonopettaja kertoo tunnilla. Lapset, minä näin tänään semmoisen lystikkään karvaisen otuksen, joka hyppeli oksalta oksalle. Tietääkös kukaan, mikä se oli? Pikkukalle viittaa reippaasti ja sanoo. No joo, yleisesti ottaen olettais, että kysymyksessä on orava. Mutta kun puhutaan nyt tästä tunnista ja tällä tunnilla ja näissä merkeissä, niin kyllä minä veikkaisin, että se oli Jeesus.
Pikkukalle järjesteli opettajan syntymäpäivälahjaa. Opettaja oli melkoisen hämmästynyt, kun toisessa paketissa oli iso konjakkipullo. Ja yhtä äimänä hän oli, kun toisessa paketissa oli 36 pahvimukia. Pikkukalle sai 2 tuntia jälkkäriä, kun oli kokeissa pitänyt kirjaa lunttina peffansa alla. Isä tietysti kotona tiukkasi jälkiistunnon syytä ja Pikkukalle vastaa. No kun se Toope väittää, että minä näen silläkin silmällä. Pikkukalle tuli myöhään kotiin koulun jälkeen ja äiti kysyi, missä tämä oli viipynyt. Ja kun minä olin naapurin Maijan kanssa autotallissa pussailemassa. Jaha, vai pussailemassa? No nyt syöt kyllä ruokasi kylmännä, senkin Kasanova, sanoo äiti. Seuraavana päivänä poika tulee entistä myöhemmin kotiin ja kun isä kysyy, että mikäs nyt on viivyttänyt, sanoo Pikkukalle tomerasti. Lemmiskeli opettajan kanssa karttahuoneessa. Silloin isä ottaa kaapista ison paistinpannun ja äiti kiljahtaa. Älä lyö poikaa, älä sillä pannulla. Mitä? Lyö! Minähän teen pojalle isot pihvit, ei se muuten jaksa tota menoa. Opettaja pitää sukupuolikasvatuksen oppituntia. Käsi ylös, jotka ovat vanhemmiltaan kuulleet näistä asioista. Joukko käsiä nousee. Ja nyt kädet ylös, jotka eivät ole kuulleet. Taas nousee käsiä. Etupenkkiin joutunut Pikkukalle ei viittaa kummallakaan kerralla. No, mitenkäs on Kalle sinun kanssasi, kysyy opettaja. No kun minä oon jo hankkinut tota käytännön kokemusta, silloin opettaja pimahtaa. Sinä menet heti käytävään ja pysyt siellä. Kalle menee, mutta huikkaa vielä overraosta. Maija, hei! Tuu sinäkin mukaan heti vaan ja sovinnolla. Pikkukallelle ei oikein pinaattikeitto maistu. Äiti toruu. Kuulehan, maailmassa on miljoonia lapsia, jotka olisivat onnellisia, jos saisivat syödä tämän keiton. Pikkukalle katsoo äitiänsä silmiin ja sanoo, nimeäs yksikin. Pikkukalle selittää koulussa. Meidän äiti sanoi, että meidän isä on kuin sen auto. Yöt ulkona ja aamulla on jatkuvasti käyntiin lähtemisvaikeuksia. Opettaja selittää, että Jumala loi ihmisen. Pikkukalle viittaa ja viuhtoo ja nousee ja sanoo, kyllä meidän isä on sanonut, että me polveudutaan apinasta. Ja tähän opettaja. No kuulehan, Pikkukallen perheasiat eivät kuulu luomiskertomukseen. Pikkukallen tumput olivat jääneet kotiin ja hän hytisikin kylmästä koulun pihalla välitunnilla. Kädet oli syvällä taskuissa ja ohikulkeva välituntia valvova opettaja tiedustaakin, että paleleekos niitä? Tähän Pikkukalle vastaa ääni väristen. No ei niitä palele, kun minä pidän niitä käsissäni. Pikku Maija kärtti Pikkukallea leikkimään kotia, äitiä ja isää. Lopulta Pikkukalle suostuu, marssii Maijan eteen. Läimäyttää tätä naamalle ja sanoo, no niin, nyt meillä oli perheriita ja sinä pakkaat laukkus ja lähdet äitis luo 3 viikoksi. Terve! Voiko lamppuja syödä? Kysyy Pikkukalle sähköliikkeessä. Myyjät ja paikalla olevat asiakkaat naureskelevat ja joku kysyy, että mistä pikkupojan päähän on tuollainen ajatus pälkähtänyt. No kun äiti sanoo usein illalla isälle, että sammutappas lamppu, niin minä otan sen suuhuni. Pikkukalle saapuu kotiin ja kehuu äidilleen. Me leikittiin Maijan kanssa eri laivoja. Maija oli ylpeä, kun sillä oli oikea purjelaiva, kun se pystyi pullistamaan hameensa purjeeksi. Mutta sitten se suuttui ja lähti kotiin.
Meinaa, kun minä näytin sille sukellusvenettä ja mulla oli oikea periskooppi. Pikkukalle tarjoaa karkkia Maijalle, joka ottaa yhden ja sanoo: kiitos. Tämä onkin äidin mukaan hyvää rinnalle. Pikkukalle sanoo heti: ota sitten toinenkin. On ankea maanantai-aamu ja kahvipöydässä on vaisu tunnelma. Vain pihapuussa olevat linnut laulavat iloisesti ja Pikkukalle kysyykin isältään: isä, hei! Mitä noi linnut laulaa jo aamulla? Isä vastaa äreästi: no ei niitten tarvitsekaan lähteä töihin. Pikkukalle oli saanut 10 kokeista ja isä selittää ylpeänä: jaa, poika, se onkin saanut älynsä minulta. Tähän äiti: no niin varmaan onkin. Minulla on ainakin oma vielä tallella. Opettaja lähetti Pikkukalle mukana kotiin näytettäväksi lapun, jossa luki: poikanne kyky käyttää visuaalisia apuvälineitä on loistava. Isä soittaa opettajalle ja kysyy, mitä tarkoittaa nuo visuaaliset apuvälineet. Opettaja siihen: se tarkoittaa silmiä. Poikanne lunttaa taitavasti lukemalla naapuripulpetin pojan koevastauksia. Pikkukalle oli katsellut televisiosta, kun Kristillisen liiton edustaja puhui raittiudesta. Jälkeenpäin hän ihmetteli: on se kummallista, miten raittius puhuu ja paasaa koko ajan vaan viinasta ja kaljasta. Koulussa arvuutellaan erilaisia lintuja. Mikä on musta, repaleinen, kiljuva, risti kaulassa ja lentää? Kysy Kalle. No kukaan ei tiedä, niin Pikkukalle saa vastata itse: se on miinaan astunut appedissa. Isä, auttaisitko mua kotilaskujen teossa? Kysyy Pikkukalle isältään. No ei isi nyt oikein ehdi, kuuluu lehden takaa. Selvä on sitten, tuumii Kalle. Minä kerronkin sitten äidille, mitä sä sanoit puhelimessa sille tädille, ja sinulle mä en taas kerro, mihin äiti piilotti sen viskipullon, jonka sait jo joululahjaksi. Pikkukalle oli jo olohuoneen ovella menossa, kun isä huusi: no näytä nyt niitä laskujasi. Puhelin soi ja Pikkukalle vastaa: haloo. Täällä puhutaan Yleisradiosta, hyvää päivää. Tämä on suora lähetys ja haluaisimme nyt aluksi tietää, onko radionne siellä kotona auki. Ei oo. Isi on pannut sen vaatekomeroon, kun oli töissä kuullut, että lupatarkastaja liikkuu meillä päin. Isä kysyy Kallelta, mitä tämä on oppinut koulussa tänään. No meillä oli vitosen kertomataulu, sanoo Kalle. Jaha, jaha, joo, no sehän onkin helppo kertomataulu se, jonka kaikki osaavat. Mutta sanopas Kalle, mitä on 4×7? Ei mun sitä tarvitse enää tietää. Nelosen kertotaulu oli jo viime viikolla. Opettaja luokalta: mikähän ruumiinosa saattaa ihmiskehossa laajentua ja paisua tarvittaessa aina 6-kertaiseksi? Kukaan ei viittaa. Lopulta Pikkukalle nostaa kätensä laiskasti ja sanoo: no ettei tämän luokan naisväki luulisi mitään liikoja, niin sanotaan nyt, että kyseessä on pupilli. Isä oli laittanut ruuan, kun äiti on sairaalassa, ja lapset, Pikkukalle tietysti etunenässä, kumartuvat lukemaan pitkän ruokarukouksen. Isä on vähän närkästynyt, koska äidin ruokaa ei koskaan siunattu etukäteen. Pikkukalle selittääkin sitten: no katos isä, rohkea rokassuja, mutta uhkarohkea sinusoppas. Pikkukalle tulee iloisena allergiatesteistä.
Äiti, äiti, kuule. Nyt mulla on oikein paperi, että mä olen allerginen kylpyvedelle. Täti tyrkytti kissan pentua pikkukallelle, joka lyö hanttiin. No kun meidän äiti sanoi, että niistä saa allergiaa, eikä se päästä niitä edes sisälle. No entäpäs isäsi, kysyy täti. No kyllä se isä melkein aina sisään päästää. Pikkukalle tulee koulusta ja löytää äitinsä kiljumasta ja roikkumasta kattolampussa. Aha! Äiti on sitten löytänyt mun sammakkokokoelmani. Opettaja kysyy. Mitäs sinä, Kalle, ajattelisit, jos näkisit, että taivaanrannasta tulee panssarivaunuja satamäärin? Tyttöjä. No kuinka sinä nyt voisit ajatella tyttöjä sellaisella hetkellä? No minä ajattelen nykyään aina tyttöjä. Pikkukalle on koulutansseissa ja hakee naapurin Maijaa. Kun hetken verran on tanssahdeltu, kysyy Maija. Mitäs tanssia sinä, Kalle, tanssit, kun minä tanssin tangoa? Pikkukalle matkusti kesälomakseen maalaistaloon ja jo ensimmäisenä päivänä hän katosi talon samanikäisen pikkutytön kanssa heinälatoon. Emäntä huhuilee heitä aikansa. Saapuu myös ladon ovelle ja kuulee kahinaa heinistä ja emäntä kysyy. Oletteko te lapset siellä? Mitä te oikein teette? Pikkukalle huutaa. No me leikimme tätä sukupuoliyhdyntää. Hetken hiljaisuuden jälkeen emäntä tuumii hieman helpottuneena. Jaa, ja minä kun jo luulin, että sinä olet paha kaupunkilaispoika, joka leikkii tulitikuilla. Pikkukalle sai sisaruksikseen kaksoset. Opettaja oli myös kuullut tästä ja kertoi luokalle. Jaa, kuulkaa, tällaista tapahtuu vain kerran 200 000, johon Pikkukalle lisää. Jaa, ja silti äiti ehtii siivoamaan ja isi käymään töissä. Pikkukalle ryntää sisään ja huutaa. Isä, isä, isä! Tuolla meidän portin pielessä on setä, joka palelee kamalasti. Isä tuumii nojatuolistaan. No, päästä Kalle Peni pihalle, niin setä saa juosta pitkän kierroksen lämpimikseen.